Iltaa. Hyvää iltaa. Tarja Turunen, tervetuloa Hotellisointuun. Kiitos, me tapasimmekin. Kätellään nyt silti. No Tarja, miten sä saat pidettyä huolta sun äänestä Nightwishin heavy-keikoilla, ettei sun ääni mene rikki? No se on hyvin raskasta kyllä, varsinkin noilla kiertueilla oleminen ja bussissa matkustaminen, hotelleissa nukkuminen, että on se todella raskasta. Mutta minä hoidan ääntäni kyllä joka päivä harjoittelemalla, on hengitysharjoitukset enää ihan niin kuin klassisen laulajan äänenhuoltoniksit, että ja sitten kaikki on poissuljettuja, alkoholin käyttö ja tietysti ne paikat, missä soitetaan, niin ne on hyvin savuisia, että sehän se on, mikä eniten aikaista vaikuttaakin siihen. Ja sitten jos on väsynyt, niin kroppa ei oikein jaksa olla mukana. Mitäs Pepe, miten sun ääni on pysynyt kaikki nämä vuodet siinä, käytössä, venytettävänä? No kyllä, tietysti ongelmia aina aika ajoin on vakaviakin, mutta se johtuu lähinnä siitä, että mä oon niin sellainen tavallaan jollain jossain määrin ahne tai köyhä. Että mun pitää tehdä kaikki keikat, jotka on saatu myytyä, myös sairaana. Ja se on huono ja siitä homma. seuraa semmoinen pahimmillaan kuukausien kierre, että ääni ei ole sitten oikeastaan kondiksessa. Niin, jos ei pääse lepäämään, sehän se on pahin just, laulaja ei ole mikään kone. Että jos tuntuu heikolta olo, niin se vaatii tietyn ajan lepoa ja eikä sitä pysty, jos olet tuolla kiertämässä just niin. Sitten tehdään vaan. Ikävä kyllä. Niin. No Tarja, minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla on laulamisen, Nightwishin? Onko muuta elämää kuin Nightwish nyt tulevaisuudessa? Me just suunniteltiin duoa. Niin. Me odotamme sitä jännityksestä. Entäs vähän pidemmälle, on tammikuun jälkeen, niin helmikuun jälkeen? On, siis suunnitelmat on siinä, että minä aloitan oikeasti opiskelemaan tai aion keskittyä enemmänkin siihen opiskeluihin nyt. Että onhan sitä elämää muuallakin ollut tämän Nightwishinkin aikana, herranjestas totta kai, mutta se, että bändin kanssa tehdään hommia, mutta vähemmällä aikataululla sillä, että ei ole nuo kiertueet enää niin pitkiä, koska se on, että kaikilla meistä on muutakin tekemistä ja elämää on muuallakin todella, että tulevaisuuteen tähdäten jokainen meistä, että kiirettä se on silti. Ei se näytä kalenterissa se yhtään helpottava, vaikka sitä luuli aluksi. Niin, etteinpä vähän vähemmän opiskelen. Niin. Se on se harha, mihin monet meistä menee. Aivan. Tänä iltana Pepe Wilberi ja Tarja Turunen ja Olet kaikki. Olet ilma, jota hengitän. Olet kaikki, minkä ymmärrän. Tähdet taivaalla muita varten on. Silmäs mulle suovat auringon.